Moi. Mä oon Jussi Saarelma. 52-vuotias taiteilijan alku Fiskarsista. Mun haaveena on opiskella kuvataiteilijan ammattiin. Haluan syventyä taiteelliseen prosessiin. Haluan tulla haastetuksi, sparratuksi, jalostamaan mun vahvuuksia. Haluan myös oppia oikeita ammattimaisia työtapoja ja verkostoitua. Koen, että mulla on annettavaa taiteeni kautta. Tarvitsen kuitenkin teknistä oppia ja taiteellisen ajattelun vapautumista ja rikastumista. Opiskelu on se puuttuva palanen nyt. Mulla on käsityöläistausta. Olen rakentanut puuveneitä ja custom moottoripyöriä, eli liikkuvia veistoksia. Kuvataiteilijuus minussa on kuoriutunut esiin kypsällä iällä. Sitä ennen oli kaipuu, mutta puuttui uskoa omaan kykyyn piirtää ja maalata. Yksityisessä taidekoulussa tajusin osaavani piirtää. Ekspressiivisessä taideterapiassa löysin maalaamisen vimman ja ilon ja aloin tarkastelemaan maalausprosessia eheytymisen ja kasvun keinona. Mun tunteet on teosten materiaalia ja haluan kehittyä suuntaan, jossa ekspressiivisyys kasvaa yhteen teknisen osaamisen kanssa. Tuokio intohimoa teoksessa käsittelen dramaattista parisuhdetta. Aloin maalaamaan teosta, kun olin ymmärtänyt, että kumppanini on narsistinen ja läheisriippuvainen. Osa siitä, mikä tuntui rakkaudelta, olikin teatteria. Siksi teos näyttää ensisilmäyksellä kertovan rakkaudesta. Todellisuus piti sisällään hyväksikäyttöä, henkistä väkivaltaa ja koin kumppanini osin kulissiksi. Tätä kuvaan teoksessa. Kuvattu naishenkilö on inspiroinut mua maalaamaan öljyväreillä. Aloitin öljyvärin käytön parisuhteen aikana ja teos on maalattu hänen öljyväreille, jotka jäivät erossa mulle. Eksäni on taitava taidemaalari. Maalatessani yritin jäljitellä hänen tapaansa liikuttaa sivellintä ja luoda pintoja. Miehen oikeaa kättä maalatessani tarkastelin suhdettani väkivaltaan. Mietin leimaudunko, jos julkaisen väkivaltaisen teoksen. Lopulta muutin käden kuristavan otteen kevyemmäksi.